No niin. Ja saadaan singon ammuksia. Tää ei voi tietää hyvää. Joo. Täällä on melkoinen tota noin niin tämmönen. Tää on sitä teidän rakastamaa parkouria. No niin. Parkouria, joo. Taas on hyppelytehtävä. Mä menin tänne jo exploraamaan. Ei täällä mitään kivaa. Mä exploraan eteenpäin. Tää on just sillä, että ne on nähnyt jostain Golden Gatein huoltomiehistä dokumentia ja päättänyt, hei, me pistetään pelaaja kanssakin kiipeilemään sillan päällä. Jep, ne. Step by step, tää menee rauhallisesti. Täällä on muuten myrkkyzombeja. Eiku, headcrappeja. Normi headcrappeja. Ja lisää singoammuksia. Ja hiiliä. Juna tulee ennästi tuosta yläpuolelta topissa. Saa kaiken tärisemään. Uhuh. Kun se on aika raskas juna tai sitten... Siitä Nikola alas ja... Joo, sit siitä, siinä on, pitäis olla, ei sin. Siinä pitäis olla sinä, susta katsottuna oikealla semmonen pieni pala, niinku metalli. Semmonen pätkä, mihin pystyy hyppään. Palakaan! Kuuli vete. Märkä kuolema. Oh, melkein tipuin. Oh! Mä pääsin tämmöseen ammopaikkaan. Ja... Hirveesti singon kuteja kyllä täällä ammutaan. Jostain mua ammutaan. Okei, kombineita tuolla edessäpäin. Nice. Singolla vaan. Singolla, 3 metrin päästä. Kuoliks? Gravity killed Flippen, okei. Se, niinhän se vähän on. Tää on kyllä semmoista touhua, että... Vihan tätä platforma-osioita. Okei, mites me päästään helpoiten sinne? Siellä on itseasiassa vas... Siellä tikkat siinä... siinä tasanteen, siinä on tikkaat ja sit siellä on semmonen silt niinku, mistä pystyy kävelemään aika pitkän osan. Niin, ei tarvi platformata niinku Flyppeni justakin. No, se meni nyt. Melkein silti itseasiassa tipahni. Tää on se vaan anteeksi antavainen tää. Haluatko ottaa sanasi takaisin?
Kemeniä tulla kyllä ihan paskat housussa. Sen näköistä peli. Joo. Täällä olis muuten itseasiassa päässyt varmaan... Oho. Helpompaakin reittiä. Eikä! Kiva. Ois päässyt helpompaakin reittiä. Ei vittu, miksi? Eikä. Ei oo todellista. No. Eikä. Kato Rami. Rami, kato. Oh, väijytys. Tää on väijytys täällä. Oota, me sisällä sit. Siellä on väijytys siellä sisällä. Joo. Älä kuolla. Se on sellainen niinku silta, mistä olis päässyt siinä, vaan kävelle. Vittu. Siinä, jos Nikola meet eteenpäin niin sinne huoneeseen, niin siinä on väijytys. Ylhäälläkin ei. Oi, mikä hyötti sen? Ihan kylpä kädessä tuli mua kohti vaan haalitalla. Ei vittu, ne on ihan siis hulluna ryntäs. Sieltä ulkoa pääsee muuta sitten tuli. Vähän erikoista. No, on sitä. Pahimmistikin selvitty. Okei, huone taitaa olla tyhjä. Ei oo kuin ei oo. Antele ylös. Granat. Flora mulle hiilee. Mitä vittu, eikö ne tuu? Right, mä vaan läpi. Joo, mä oon täällä, mä katson tonne ylös. Niitä on lisää. Mistä kraati tuli? Tiputteleeko ne ylhäältä? Mitä? Jostain tuli ihan randomisti granaatti. Tiputtelee varmaan ylhäältä. Joo, ne... Täältä pääsee tikkaita ylös. Oi vittu. Mun tuli vähän HP. Sisällä. Tuolla on sit pari sotilasta. Mistä ne ampuu? Missä ne on? Väijyhuoneessa. Mä oon vaan ulkoa jostain ihan randomista. Juu. Missä ne on? Kuolleita. Paha sanoo. Ollaan väijyhuoneessa nyt kakkoskerroksessa. Oi vittu, oi vittu. Mä vaan synnyin tänne. Okei, siellä on turrette. Tuossa on... Se ampuu läpi tosta. Joo, eli siinä... Ampuu läpi tosta energiakentästä. Kuunnakas, siinä vasemmalla on töpseli seinässä energiakentän toisella puolella. Jonkun täytyy vetästä se irti Gravity Gunilla. Oikein lähiileen. Sniputettu. Ei. Elikkä tästä nyt pitäisi saada... Joo. Tai toiselta puolelta. Täältä löytyy Gravity Gun, Nikola. Mun tässä on Gravity Gun sulla. Niinpä onkin. Mä en saa tosta Gravity Gunia. Nyt sai, no niin. Täältä takaa saa tätä granaattia sisään ainakin. Sä et se rikottu. Ammuin sitä vaan SMGltä. Tota, johtoa siis. Jotenkin niin on mitään suojakenttää siis.
En mä siis se näytti siltä, mut se näytti siltä, että siinä olisi ollut suojakenttä, mutta ei siitä kyllä siitä luodet läpi meni. Helikopterin ääni. Helikopteri. Joo, ottakaa suojat. Oho. Se oli komee. Mä luulin, että sanoit, että ottakaa suojat. Joo siis, eikö mä ammuin yritän pois singolla, mutta se osui tuohon oveen karmiin se singon kutiin. Tähtäintä pitää silleen niin tuota, kohti, ja kun se ampuu samalla, niin... Jep. Vaikea. Riipillaan tänne. Mä tulin kanssa. Mistäs täältä muuten pääsee pois? Mitä? Hei muuten, näitä medkittejä voi laittaa noihin first aid stationeihin. Aaaaaa. Mitä? Mikä mulla on kädessä? Mä sain käteen jonkun. Nyt jonkun uuden jutun, mikähän tää on? Sormi. Mä oon jumissa vähän. Jos mä luisun tästä pois, niin mä kuolen, mä tipun tonne. Mä en pysty, mä hyppään tästä. En mä pysty hyppään. Muutas paska. Joo, okay. se oli komea sukellus. Joo, ei pitää toiseen päähän palata. Jep. Ihan tuulilla pääsi. Se oli lähellä. Alright. Take this med kit. Täällä mitään kivaa. Mä kierrän sillan alkuun. Joo, siellä ei ainakaan ole suojaa kenttää enää tossa sillalla. Autokin. No niin. Oh,
Juna. Mä pääsin ylitte, mutta... Joo. Toi on vaan tarkoitettu yhdelle pelaajalle mentäväks tosi juttu junan välistä. Jep. Välin tänne toiseen puoleen. Välin mä itseasiassa... Mä tulin Nikolan perään siihen niinku junan raiteiden sivulle. Niin mä itseasiassa vahingossa törmäsin sun silleen, että mä heitin sun auton just siihen junan eteen sitten tyylikkäästi. Te olitte aika komeasti siinä junan keulakoristeena. Jep. Joo. Mitä ammutaan? Hakataan zombi. Luuttia. Haulikkoammuksia täällä jos kiinnostaa. Valkeus. Tuosta kyytiin. Mä en näe yhtään mitään sitä. Mä vien oikein tää auto lupaa. Mitä? Tarkoitko tää onko talo jos oikealla? Jossain ihan jonnut toi renkaan tai jotenkin. Vois sen käydä tarkistamassa. Taustalla on reikä seinässä. Olet granaatit sisään. Olen sisällä. Medkitti keittiössä. Kaasuryhmä. Harjoitustyhjennys. Talon harjoitustyhjennys. Täällä on ihan sikana ammuksia. Oi. Vielä. Palloja. Aika aggressiivisia nää tyypit. Voidaan me varovastikin mennä tonne. Ammattisotilaita. Juu. Voidaan me varovastikin siis mennä, se on ihan... Voidaan ottaa tosiaan seuraava paikka vähän rauhallisemmin. Niin... Joo. Vittu, mä menen suojaan tonne vasemmalle. Nyt
toi pallo seuras meitä? Joo, näin mä. Tuo on varmaan vielä joku tuolla pikkuladossa. Nice. Yks. Kombinella on kyllä ihan hienoa tämmöstä arkkitehtuuria. No. Mites natseilla pitää olla... Natseilla pitää olla aina parhaammat varusteet vai? Tai komeimmat? Sinne ei kannata väistää. Oho, apu. Tosin jonnekin. Älä kuole, Flyppen. Niin, siis älä kuole. Tuu. No ei tarvitse kauhean kaukaa lähteä. Tapettiinko? Ei tapettu kaikki. Mitä toi? Mitä toi? Mitä toi? Mitä toi? Jäi tohon pörräämään toi. Tää pitää etsiä tämmösiä akkuja tähän näihin väliin, okay. Kun kaksi tarvii vielä. Mikä näköisiä? Sä näet sen tosta, tossa on nyt yksi tossa oikealla, tossa tota lataamassa, niin... Liittumusta 12 voltin, niin auton akkua. Täällä saa autojen näistä... Joo, nää on auton akkuja, elikkä autoista löytyy. Ja nää yksi. Niin ne saattaa olla tietysti kätkettyjäkin. Niin ei välttämättä kaikki ole autossa. Tuolla tuossa tulimyllyssä on tätä ala yksi ylhäällä. Saako sitä alas? No niin, nyt tippu. Aha, oli kaksi siellä akku. Oli ovelaan paikkaan pistetty.
Aika paljon tätä ajamista kyllä. Joo, okei, okay. kyllä. Vähän pidempään kuin se vesikiituri. Tää ei oo yhtään... Nää on kapinallisia. Nää on, täällä on omia. Me johdatettiin kombine niitten luoksi. Your car in the garage. Missä on garage? Onko se tää? Se on varmaan se. Okay, Doc. You'll have to go on foot from here. There's a secret path along the cliffside. Yes. But no one's going anywhere until we fight off this attack. Yes, vihdoinkin pääsee jalan menee. Yep. Luojan kiitos. Oh shit! Olisiko näitä luuttia näissä kämpissä? Tässä vaan selvitä vai paeta? Selvitä. Okay. Lisää tulee. Mistä ne ampuu? Ikkunasta. Medikki! Mitä sinne mennä ilmeisesti? Joo. Pitäis ampua majakasta noita raketteja.
Ouch. Se oli aika hyvä. Ei se nyt osu siihen. Oma Noniin. Noniin. Yes. Roger. Äijä ojaa metentyykin. Se vaan muun valkkaa ton. There and watch your step. Täällä näin. Tässä on hyppelyä. Mistä? Vittu, mä en edes huomannut sitä. Onko se terveyttä? Ei kun täällä taitaa olla. Täällä on joo. Don't step on the sand, it makes the antlions crazy. Laszlo, don't move. No. Help! Mä oon vaan jäljessä. Tälle kaverille kävi huonosti. Out. Poor Laszlo. The finest mind of his generation. To come to such an end. We were heading to the border. Jota on hiekkaan, ei taito tuu. Älä osu hiekka. Go ahead. I hope you have better luck than we had. Remember to stay off the sand. The antlions are edgy right now. Kiva kun nyt kerrot. Oi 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 oi. Aika nice. Juoksen tästä vaan. Run!
vasemmalla olisi. Olisiko se mitään hienoa mielenkiintoista? Siellä jotain olla. Pakko, mä en voi vastata. Mm. Joo. Vittu! Ei hyppänyt! Miksi teit sen? Voi tää raluuttia. Joo, täs jotenkin Chiroa tuolla gravitikanilla. Käydäänkö vielä vasemmalla kattomassa, että... En mä tiedä, onko se sen arvosta. Niin. Jotain luoteja todennäköisesti. Kuoleminen ei ole sen arvosta. Jaha, putsle. Putsle hiekalla... Ja jos tiput hiekkaa, niin loputon määrä vihollisia spawnaa. Se on hyvä. Ihan nice. Kyllä. Ihan 100% ymmärsitte asian. Koska ne ei ole vielä myrkkyä, että osuu hiekkaan, niin tulee joku sinne permanentti myrkytys. Joo! Mukavasti on raju niin kuin aseteltu tonne sillä, että... Tässä sun pitää mennä, tässä sun pitää hyppiä. Mennään täältä näin suoraan. Haulikon panoksia. Nuolia vielä. Mä lähden turvaamaan teidän töiden eteen, että... Hauskan näköistä. Oho. Oh shit. Niin mitä olit sanomassa? Ei mitään.
Joo. Ottakaa roskaa peräpäästä sitten. Sitähän pitäisi vois vaan hei tota hypätä tonne no. Täältä näin tonne. Minne tonne? Siinä osuu kyllä hiekkaa, mutta se on aika pieni. Siis tonne mistä me tultiin. Tähän menee. Me tultiin sieltä. Sieltä pääse kumminkin eteenpäin. Siellä on kans hiekkaa. Kyllä me päästään tästä, jos te vaan syötätte noita vanhoja. Vanhoja meille täältä. Joo, tuu vaan niin säkin tänne. Niin, että syöttäkää... Näiden isoimpien tota... Onks gravitukania kaikilla? Joo, mulla on. Miten me osataan maakkoa? Me ollaan kyllä platformilla. Niin joo, mites päästään? Menee vaikeeks. Jaa! Hui saakeli. Mä ehdotan, että juostaa vaan. Mulla on 6 HP:tä, mä tarvin hiiliä sitten. Mulla on 9. Pääseksä tänne? Vittu. Joo, juostaa vaan mun puolesta. Kiville. Missä on kiviä? Täällä. Voi vittua! Tää ei hypänny vaikka mä painoin niinku kuinka monta kertaa. Tää on vähän... Välillä. Fuck! Yo! Tää on nyt sun maailma. Tästä me vaan mennään pois. Niinku me vaan mennään niinku tuolta mistä Rami on nytten. Niin siellä niitä kalliota mennään sinne. Joo. Mä katson vielä, että mitä täällä on.
Täällä näyttäis olevan niinku tämmönen reitti. Mutta onko se sitten... Mehän tultiin sieltä. Niin, tultiin. Jep. Okei. Aa, niin joo joo. Me oltais päästy tästä ihan vieressä tänne. Tänne, missä me ollaan nyt. Niin, se oli vaan hemmetin. Me luuttiin. Mutta siinä tuli tehtyä kivasti tämmöstä näin niinku reittiä. Joo, semmoista pientä polkua rakennettiin. Joo. Mutta joo, mä en usko, että tuota pitää saa, mutta kun mä en nähnyt sitä mitään nappia ja tuota generaattoria, joka ei voi paskoa, niin eikä se pitää vaan mennä tänne kalliolle sitten. Ja... jos teille käy, niin mä oon valmis lähteä ihan kyllä. Mikä? Hui! Peli mun perässä on vitu! Mennään eteenpäin. Joo, mä lähden kyllä nyt. Tossa on kallio, joo. Right. No niin, katsokaa näkkileipä. Helppo, helppo. Tämä peli saa aina jaksaa yllättää. Tää on tämmönen kuoleman juoksu seuraavaksi. Täällä on heti alkuun kuollut jo. Ei siinä. Lähdetään kokeilemaan. Ui, tää on tätä. Tää on bossi. Okay. Täällä on omia. Täällä on omia ja täällä on turretti tällä tyyllä. Jou! Yhdellä tappoi mut. Jouhuhuu! Se iso tähän yhdellä. Yhdellä isku. Se vaan heitti mut toiselle puolelle, kun on paska. I reload. Juokse Nikola, juokse. Eiku siis, onko se Ramin perässä? Cover me while I reload. Apua, joo, vittu tää. Mulla on
yks HP, ootsä? Mä jumituin. Aika biifi tää äijä. Pääsin irti. Apua! Joo! Mitä vittu? Mä en kuulu sitä! Tuo se tekee damagea ihan hulluna. Eikä sinne turti eteen, niin voi auttaa. Toi ei oo räjähtynyt. Joo, mennään sinne turret eteen vaan. Kuoli se vittu. Noni, noniin. Kuoli. Tässä kesti kauan. Tämä pelästyykö se Mortigauntia? Nyt mä käyn vihollisen ekan puolella. Tässäkin tommonen voima. Mitä? Mikä tää on? Mikä mulla on pää? Siis, mikä mulla on pää? Kädessä joku... Sun kädessä joo, joku... Joo, tämä näin. Tällä päästään ohi. Joo. Tää oli se, että jos tän heittää vihollisten päälle, niin nää Antlionit hyökkää sen päälle. Tää on Vortigauntteja enemmänkin. Nice. Yes, we'll look at it. Sä opettelet niiden kieltä. Stand much chance going in there, but a man with a pack of antlions, well, that's a different story. The Freeman honors us by his presence. Follow Freeman. Follow Freeman. Bugbait. Ah, tää on kombine laitettu, hiirtetty tän. Hetki. Mä en pysty heittää. Joo, mulla kai näy sitä edes koko... Ei mullakaan. ...alienia mun kädessä. Mulla niinku näkyy tommonen punainen joku välkkyy tossa oikeassa yläreunassa. Mulla ei oo mitään niinku. Joo, mä en pysty tekemään. Ja pukittaa.